Tää on tämmöstä. Hei Kipsu. Oi. Aamuveton jälkeen vähän runnotaan. Sille käy pehmiäkset. Ei jää tukkoseksi. Huomenna ehkä pystyy tempasemaankin jopa. Ehkä. Isolla eellä. Tänään tosiaan keskiviikko. Aamu voi 1.0. Vedot tehty. Sitten kauni arhan tuntune veoissa. Varsinkin tuo yläselkä. Liekka pitkästä aikaa tehnyt kunnolla. Töitä ne siellä lihakset, niin sillä mennyt arhaksi. Ja tuota. Mitäs mulla oli vielä? Niin joo. Temppausveto ei keskity enemmän kuin toi vasemman jalan ulkoreisi. Kireä ja kipeä. Nyt pienemmällä painolla vähemmän kipua, niin luonnollisestikin temppausvedossa on nyt on vähemmän painoa kuin työntövedossa. Tai no, pian ei kauaa. Alkaa kääntyä sekin toisinpäin. Mutta sounut. Tämmönen aamu tällä kertaa ja nähdään sitten taas. Teidän illalla ja minun aamun numero 2. Ciao. Siellä Oulussa katsotaan sinne, mitä sinne menneekään kissaan. Otapa me ei ole meitä, mutta sitä jaukkuriposeeraksi. Mun mielestä sun pitäisi tempassa tuo rauta eikä poseerata jaukkuriposeeraksi, mutta ihan miten tykkää. No oli helpompaa. Ai poseeraaminen oli helpompaa, sanoiko tämmönen entinen fitnessurheilija tämmösen äänen. No! On helpompaa. Oi miten perhällä. Vähän vaikea pelikuvalla kuvata, mutta nyt kuva. Diegotit täällä pällistelleen. Terveisiä kaikille. Noniin. Tosissaan nyt. Sytys sille hommalle vähän. Kiinni on! Oli! Kunnolla keskity toiseen. Rauhassa hengittelet. Samalla lailla häijysti kiinni vain. Voima on! Kiljon siellä! Oliko se hyvä? Keskari, joo! Silloin se on hyvä, kun se näyttää keskisormia. Silloin se on käynyt kipiä ja tekee aivan oikein. Hush. Piiska puuttuu vai? Mie on täällä kuule kuvaamassa, sulla on kuule kameramiehiä kisoissakin ympärillä. Yritetään nyt pittu keskittyä siihen nostamiseen. Hei! Vai. No niin, keskity. Yritän.
Toinen. Keskity. Pysy, pysy. No miltäs nyt tuntuu? Mitä? No miltä tuntuu? Niin. No naurattaa vieläkin ihan hirveästi. No, hauskaa. Torstai-aamu. 100 rikki. Oh. Joka paikkaan käy kipeätä. Sattuu ihanasti. Jätin painolla velämisen pois. Tankojumppa ja venyttely. Illalla vielä pitää yrittää jotain taistella ja huomenakin välipäivä. Ehkä vähän jotain voltiopettelua saattais olla tuossa ohjelmassa. Huomenna siis. Tietysti vielä pitäis viikonloppu jaksaa ja sitten saa pikkuhiljaa alkaa hölläilemaan ja makustelemaan. Yköisiä niitä raivittää. Oi! Ei tässä oikeastaan muut paikat minkään pahanolle, mutta nuo reisien ulkosivut, kärsimys ja kuolema. Varsinkin se tuleva iltainen hieronta. Tämmöstä läkertää, katsotaan mitä päivällä saa aikaan. Joo bro, se on perjantai. Mones päivä tällä on? Liian mones. Eikä oo. On. Perkele, jos on ollut 13. Joo, perjantai 14. päivä. Eilen piti laittaa jokin vaan materiaalia, mutta kun tuli vähän muuttuja. Oli reidit, ulkoreidit. Sekö se kipeä arkajumi, tuleus, ikävyys, ärsytys, maksimus, vitutus. Niin, aamu meni tankojumpatessa ja sitten pihellettiin vähän peliä poikki ja alettiin juokseen kylmäkuuma hoijoissa ja sitten käytiin vielä hieronnassa, jääpala hierontaa ja sen sellaista ja sitten tänäänkin on käyty vaan kylmäkuumahoijoja tuossa päivällä ja sitten tunti opeteltu kuule tuommoista gymnastik-ammattihommaa, hyppyä. Se on takaperin voltti, 360 kiertäen, kerien, niskat taittain tai jotain siihen suuntaan. Ei se vielä tietenkään ihan mallikelpoinen ollut, mutta niin ensimmäinen oppitunti on takana. Sinäkin kuulemaan taas näkee, että kuinka pöliä on tämä kuoksen äitinpojan pää, että kaikista tavoista tehdä se, niin vaikeimman tuntee turvallisimmaksi. Normaalisti kuulemma itse suolevaisto teetetyttää kaikkia muita juttuja kuin mitä mulla on tehty, mutta niin Näin tällä kertaa. Ja siitäkin voi joku päivä tietenkin videota varmaan postailla, kun päässään siihen vaiheeseen, että on jotakin postattavaakin. Tein nyt siinä pari välipäivää käytännössä pietetty luottamatta nyt tämän tunnin pomppimista ja yhtä tankojumppaa eilen. Ja huomenna olisi sitten kovemmat effortit tiedossa. No niin. Hopla! Ylältä kiinni! Hop! Jup, jup! Jalka lentää! Älä mieti. No.
missä sitä oltiinkaan? Niin joo, huomenna eforttia lisää. Ja sehän sitten ensi viikosta lähtien pitää alkaa jo ohjelmaantikin kevennyksiä, koska entäs ole näin kuin pari viikkoa PM-kisoihin aikaa. Niin ei siinä, näillä mennään. Pysykää kanavalla. Pihla ikkunat ja uksi sponsoroi tämän Tanskan reissun. Joten terveisiä sinnekin.